biggest product of all Nyt time kun by far. mä teen tämän toisen videon tähän näin. Yeah. Tästä Tesla So, Optimus-robotista, mutta like bigger than cell kun tota phones, vähän bigger than miettii, anything. niin kyllä mä oon ainakin I itse guess the way to think tyytyväinen about siinä, it is että mulla on Teslan every human osakkeita. on Earth is going to want to have their own Mutta personal R2D2 C3PO. onko Elon Musk siinä oikeassa, So who wouldn't? että tästä tulee niin kuin But ihan yhtä actually, Optimus yleinen would be even better than kuin them. puhelin? R2D2 Koska it's kind of beep at you and Puhelin it's kind on, of hard to figure out what it's älypuhelin on talking about. periaatteessa kehitysmaalaisellakin. C3PO to translate, Jokaisella on melkein älypuhelin. Optimus is going to be like everyone's Et going to jos want one. tollainen Optimus-robotti pystyy muuttamaan maailmaa, I think it's probably, I don't know, 3 to 5. myös sitten se alkaa miettiä, miten se tulee vaikuttaa kansantalouteen Suomessa tai Ruotsissa tai kehitysmaassa tai missä tahansa. Mutta samanaikaisesti alkaa kyllä myös miettimään, että miten se tulee vaikuttamaan niin kuin, tuleeko ihmisistä oikeasti ihan saatanan läski. Star Wars movie, not the Jim Cameron movie. I love Jim Cameron's movies, but you know. Mutta mä kehotan teitä myös katselijoita niin kuin miettimään ja seuraamaan tilannetta. Eikä välttämättä olko sillä niin kuin, ei, tämä ei sovi mulle ollenkaan. Mä unohdin kertoa siinä äskeisessä videossa myös sen, että yrittäkää myös ymmärtää, kuinka nopeasti kaikki asiat muuttuu. Kuinka nopeasti esimerkiksi Tesla toi sähköautot markkinoille. Kuinka nopeasti kaikki sen kilpailijat periaatteessa sai Teslan melkein kiinni. Tai on saanut kiinni. No, mitä se nyt ikinä ajattelee. Kyllä itse pidän, että Tesla on niin kuin vielä muita parempi. Mutta taas toisaalta niin mä pidän, että saksalainen autokin on amerikkalaista autoa esimerkiksi parempi. Mutta laittakaa mulle kysymyksiä, laittakaa mulle ajatuksia ja mä yritän vastata niihin, mikä teitä niin kuin eniten kiinnostaa tässä asiassa. Mua itseä kiinnostaa niin kuin tavallaan laajalla konseptilla se, että pystyykö tämä asia muuttamaan vähän samalla tavalla kuin iPhone muutti puhelimet tai Nokian tietty puhelinmalli, oliko 2110, mikä muutti. No oli se nyt jo, se salkkupuhelin oli jo muuttanut, että Cityman oli muuttanut maailmaa ihan totaalisesti, sitten muutti internetti. Mutta kun tuohon lisätään niin tekoälyt ja muut vastaavat, niin pelottavia asioita, mutta samalla tavalla myös aika hyviä asioita. Katsotaan. Moi moi.